Morjesta vaan kaikille, se on Temetsu täällä ja tervetuloa takaisin Serman Rayman Legends läpi peluuteen. Nyt lähtee käyntiössä 24 taitaa olla. Jätkämisteriltä tykkäys haluttu nähdä lisää Raymania. Päästiin viimeksi tuo mässäilymaa maalaus, kun se oli, päästiin se läpi ja nyt me tultiin tänne sattumien mereen. Ja ennen tämän jakson jälkeen on niinku 3 jaksoa, niin sitten tää on niinku tavallaan ohi, mutta sitten kun mä saan kerättyä sen 1 000 000 tulikärpästä, niin sitten mä teen video siitä ja näytän kaikki nuo sankarit, jos jotakin kiinnostaa, niin näytän ne kumminkin ja katso sitten, tulee ehkä jotain haastejuttuja silleen, en lupaa mitään, mutta katsotaan, mutta aloitetaan meidän ensimmäisellä kentällä Senkin Delfiini ja pelataan semmoista 4 kenttää, kuten on aina pelattukin näissä nyt Origins maalauksissa. Et tästä ensi kerralla mennään tämä maalaus läpi ja sitten mennään, kun ollaan päästy se läpi, niin sitten mennään viimeiseen maalaukseen Origins maalauksista. Nää on niinku mun suosikki nää vesikentä. Joo, wow, wow. Mä tykkään kun nää on näin värikkäitä. Etkö ne täällä on jotakin? No niin, mä arvasin. Yrittävät niinku tehdä tolleen, että niitä ei mukaan huomaa, kun noin paljon noita ehemmettiä. Noita on kaloja tossa ympärillä, niin ei mennä huomata tuota reikää tossa. Hui hai, hai, hoi, hui hai. Ui nopeammin, kyllä minä tiedän mitä uija nopeammin, herra jestas. Toivon mukaan tossa ei ollut enempää noita smurfeja. Aha, sieltä tulee tuommonen. Aha, no ei sitten näkään tuu. Blä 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 blä. Okei, tuossa ei mitään, otetaan sut, sori vaan. Ehkä mä pysyn vähän aikaa tässä, en ota riski, että mä otan osumaa tossa. Noni. Ohi. Blim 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 blim. Tule ei, eikö hei. Ai ei olekaan, kun se oli, joo. Mä katson, kun siinä oli tommonen reikä, että siellä olisi ollut smurfi, mutta ei ollut. Mutta tuolla on. Ja kuningatarkin näköjään myös on. Oh god! Mitä piraa, jota sieltä tuu? Aha. Ai, ihan mä en vielä kuollu. Eikä! Oh my god, mitä ihmettä nuo on? Blip blap blip blap blim blap blim blip blap blip blap blim blap blim. No, eikä se haittaa, jos mä en tapa noita kaikkia. Oh, come on, miten mä mukaan en osunut tuon platformiin? Noin. Ja mä kuulen just tuossa mukaan loppuvaiheella. Ihan perus meikä kuolee aina loppuvaiheella. Noin, saati se vielä. Hui hiiva. Okei, tosta ei. Nää on mun mielestä paljon parempia nää vesikentät tässä kuin tossa Legendsissä. Noi vaan semmosia hyvin synkkiä, paitsi no tulee tässäkin. Mun muistaakseni myös tämmösiä synkkiä kohta, mutta jotenkin ne on vaan parempia mun mielestä kuin tässä Origins kentissä ja onhan tota ei mennä nähdä äsken. Onneksi se huusi kurkku suorana. Jos se onko niillä edes kurkkuja, en kyllä mun mielestä näytä olevan kurkkuja, ei reimäinenkään kurkku, sen pää vaan leijuu. Niin, TNT. Et on saa räjäytettyä. Blä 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 blä. Aha, mitä mä tein mukaan? Ei oo missattu vielä yhtäkään. Yes. Okei, okay, jaa sitä pitää vaan näköjään. Ja mä just... missä sitä on mun koliko? Teeks mieli kyllä tappaa itteni ton takia? No, ehkä mä sitten teen... Ehkä mä en tee niin. Täällä on niin paljon kaikenlaista, että ei oikein pysy mukana.
Eikö Rayman Legends ollut, kun oli se, päästi se ekaan vesikenttä, niin eikö se mennyt siitä sitten heti vaan koko ajan semmosia pimeitä ja synkkiä vesiä. Tässä ne on niin synkkiä, että ainakaan nyt vielä. Tässä on ihan vielä värikkäimmillään nää kentät. Ja tää musiikki on hyvä, sopii tähän. Mitä kivikaloja nuo on? Etkö ne tuolla... Meinaisin unohtaa tämän, mä luulen, että tuoltakin pääsee mukaan. Tuoltakin pääsee tuon Smurfilla, mutta ei näköjään päässyt, onneksi mä tajusin sen. Eikä! Come on! Toivottavasti en missaa kunkkua. Cool. Hetkon, aha. No niin, heti kun... Aina kun mä sanon, että toivottavasti en missaa kunkkua. Heti sillä... Okei, aha. En mä huomannut tommosta. Tosta voi tietää, kun se on yhden saakelin blokin kokone. Huh. Oikein se on vaikea pelastus, ei tule koskaan. Vedät vaan täysillä alaspäin, niin... Jes, joo. Jos mä löydän vielä se yhden, niin sitten mä en oo missannut... Yhtäkään näistä. No ihan sama. Tai no hetkonen, onko se ihan sama? Loppukaan tää kohta tää kenttä. Ja me tarvitaan vielä semmoset vähän... No, vähän alle satanen vielä. Wow. Pystyn... Noniin, kaikki kerätty. Koska viimeinen ainoa kentän loppu. Ei, come on! Miks mä tein noin? Mä menin sen läpi oikeesti, wow. Noin. Huh, sain ne kummatkin. Nyt mä litistyn noihin. No. Osuin. En tiedä miksi mä tein rikkon nuo, kun en oo sitä varmaan mitään hyötyä ollut, mutta... Kumminkin. Joo, kyllä me saan helposti se 600. Noin, saatiin täyty. Onko tämä se apsu? Pitäis kyllä jossakin vaiheessa huomata se apsu, koska me en oo... Tekis mieli kyllä pelata sitä. Semmonen vedenalainen pieni seikkailu sen. Vähän samanlainen kuin Journey, jos olette kattonut. Vähän tein sitä läpi kyllä se Journeystä. Ei ollut mitään kaunista katseltavaa silleen minun osalta. Koska se oli mun ensi... Taisi olla ensimmäinen. Miksi mä tein noin? Se oli mun ensimmäinen... Aha, täältä asti. Se oli mun ensimmäinen läpipelu, jos mä oikein muistan. Journey ja sitten Altas Ykönen, niin... Tai no hetkinen, se oli Layers of Fears se ensimmäinen, millä mä aloitin tän kanavan silleen... Testasin niinku, rupesin striimaamaan silleen... Tai eka silleen... No, toka läpipelu taisi olla sitten Journey ja... Altas Kakonen sit tuli siinä... Kakonen kuin Ykkönen siis... Pitäis kyllä sitä Altas Kakostakin kuvata, ehkä viikonloppuna sitten... Nyttenkin on maanantai, kun mä tätä kuvaan, niin... Ei oo oikein silleen aika kovin paljon kuvata, kun koulu ja kaikkeen. Noin. Viikonloppuna yleensä löytyy aika, niin silloin on ihan hyvä. Silloin on ihan hyvä sitten sitä kuvata.
Ois hyvä, jos pääsis vaikka läpi sen sitten siinä viikonloppuna. Kun mulla ei nyt oikein mitään läpipelloita silleen, kun enää tää Rayman Legends, ja mä varmaan kuvaan vielä sitten tällä viikolla vielä, niin Little Nightmares. Kun mä pääsen tämän läpi, tästähän ei tuu kuin jotta 3 videoa ennen tästä. Ja sitten mä ootan jokunen ehkä viikko menee siihen, kun saan kerättyä ne 1 000 000 tulikärpästä. Mä teen vaikka niin, että mä avaan tän pelin joka päivä ja kerran sitten aina ne tulikärpäset. Kaikki mitä sitten tulee sitä olentogalleriasta. Ottakaa sitä! Noin. Boom. Oliko se meidän eka kenttä? Oliko se meidän eka kenttä mukaan? Ja viimekään jakso ei tämän äänipätkillä, kun mä katsoin vähän. En tiedä sitä loppupuolella, kun pätkillä. Mutta se on kyllä outoa, kun mä yritin kuvata silloin lauantai aamuna, niin aloitin kuvaamaan, niin The Walking Dead Final Seasonista, kun vedin tosiaan se eilen sunnuntaina läpi sen ekan episodin. Se on outoa, kun mä lauantaina avasin sitä The Walking Deadia, yritin kuvata, sitten mun ääni rupesi pätkimään, niin sitten okei, mä kokeilen myöhemmin. Sitten mä pelaan jotain muuta peliä, niin ei pätki. Sitten kun mä avaan taas The Walking Deadia, niin silloin pätki, mä en tajua sitä. Ja se oli meidän eka kenttä näköjään, tuntui, että siinä on jo 1,5 tuntia mennyt. Se on toinen kenttä, ui tähtien kanssa. No ei tuo kovin tähdeltä näytä minun mielestä. Kiitos. Blim. Nyt tulee vähän pimeämpää. Varmasti pimeämpi tämmönen vesikenttä. Ainakin muistan, että täällä tässä tuli semmonen. Pystykö... Joo, mä muistelinkin, että tohon löö, niin se on hänen puistosta. No ne ei ehkä mennä nyt vielä ainakaan. Katotaankin täältä. Joo, no niin, eikö sitten vaan minuks vaan alaspäin syvyyksiä kohti. Hei, kiitos! Okei, tosta me ei päästä. Hei, no mene siitä, mene sitä rei. Miks minä? Oikeesti. Kuinka vaikeeta se on? Blibla blim. Miks mä tein? No en tiiä. Noin, pelastetaan tuo tosta noin. Nyt ei hätäillä, nyt mennään rauhassa. No, oliko vaikeeta? Aha, heti muuttu niinkun soundi vähän. Din. Semmonen oikein mystinen soundi tässä. Löydämmekö me Atlantiksen? Onko tässä jotain Atlantissa? En mä muista ainakaan, että olisi. Okei, siitä ei pääse. Olisi pitänyt mennä heti tosta. Mä kuulen Smurfin. Noin, ja sydän kuin tilauksesta, ja tää menee niin ihan nopeeta. Noin. Sos. No, tossa on tuo reikä, josta pääsee sen Smurfin luo. Oiskohan kuningatar? Mennä tää asiasta selvää. Okei, ei oo kuningatar, mutta Smurfi kumminkin. Tonnekin pääsee miten? Okei, näin. Joi, karamba. Mistä ne tuli? Ai, come on. Hei, mene sinne päin, mitä mä haluan mennä. Sydän meni tänne, yeah. Ei. Meidän tie menee aika syvälle, niin mennään vaikka tän, jos täällä on vielä jotain. No, näköjään tuli kärpäsi.
Meinasin osua sen hännän päähän, tai miksi toi nyt kutsuttaa. Onkohan se sen häntä? Kaikki mun on pakko nuo kerätä. Ihan sama. Sain näköjään kaikki violetit kerätty. Ei. No se on kiva, että you are free to go. No, onneksi on sydän. Onneksi mä en ottanut tää sydänpurkki äsken. Mä niin arvasin, että käy justi sanoin, että mä otan siitä damakea. No niin, nyt tulee se pimeämpi kohta tästä. Koura. Elikkä meidän pitää pysyä näitten mitä liettää näitten valon lähellä, niin meitä ei saa nuo kourat. Ne ei tykkää valosta. Se on liian kirkasta. Täällä oli jo pimeetä, mä tuun varmasti missaamaan jonkun. Okei, onko missannut? En oo. Kuningatar ja kunkkuilla huolettaa silleen pikkasen, että... Mikä Jesus Christus sinä olet? Täältä pääsee pois, mutta varmasti siellä on lisää. Oh my god, multa loppuu nää. No, ehkä mä vaan menen. Mä varmasti missasin kuningattaren. Ihan varmasti. Ei! Ai. Okei. Ei. No. Vielä se kuningatar ja kunkku pitäis löytää. Ainakin kuningatar. Ois kiva. Miks mä tein noin? Ei sinä et minua su- No. Happi pitää mitään ne kiemurtelee siinä. No ei haittaa vaikka toi yksi. No miksi tää ei mene tonne minne mä haluun? No niin, ai saakeli. Ei oo, come on! Okei, tuolta päästään pois, elikkä mennään tänne. No ehkä mä otan sen yhden. Tää kostautuu! No en ota yhtä, en ota. Jessahan mua... Ai siinä tässä oli vaan kolikko. Me ollaan mennyt jo näin pitkälle kenttä, eikä ollaan löydetty kuningatar tai kunkku vieläkään, niin... Veikkaan, että multa jäi ne. Tai ainakin kuningatar. Kunkku on vielä ihan... Semmonen, mikä me ei voidaan löytää. Kuinka vaikeeta on osu sydänpurkkiin? Okei, tosta päästään tuohon. Tää on niin pimmet, että täällä varmasti jäi jotakin huomaamatta. Klyy. Mä kuulen jonkun, ai hemmetti, ai saakli, ei hiiva. Mä kuulin jonkun, mä toivoisin, että se olisi kuningatar. Eikä ole. Okei, tuolla ei varmaan ole mitään, ei toivon mukaan. Joo, ja me ollaan missattu kuningatar ainakin. Eli ne on ihan vierekkäin. Mikä muu ole kourat? Hemmetti, täällä on pimeitä, ei täällä nää mitään, ei hiiva! Come on, miksi mun pitää olla, miksi kaikki pitää olla piikiästä? Kysyn tähän vaan. Ei, miksi mä tein noin, en tiedä. Miksi mä kysyn aina itseltäni, niin miksi mä tein noin, en tiedä! Täällä ei oo niitä
tuli kärpäsiä, mitä vedenalaisia kärpäsiä liian onkaan. No mit? Ei mulla ole mahdollisuuttakaan, kun ne tuli. Ai jaa, siellä tuli toinen. Okei. Tuo tuli ihan yllättäen. Niin, sä oot siinä. Mä otan ton tosta. Mä kuulen Smurfin äänen. No ei se kyllä täällä on. Sos. Hei! Ai tossa. Joo, me ollaan missä kuningatar ja kunkki varmaankin. No niin, hyvin salaisesti laitettu ja täällä ei enää mitään. Jakaa vaan ihan plussaa vaan. Kuinka tuokin voi olla mahdollista, että mä fiilaan tossa kohta? Noin tuli noin helppoa. Niin. Easy peasy. Okei, mä oisin tuonne tulaisuus kunkku. Onko tää ensimmäinen kerta, kun mä en löydä kunkkua tai kuningatarta? Yleensä mä oon löytänyt yhden niistä. Ja eikä saatu edes kuutta sitten. Elikkä mä pelaan uudestaan ja katon, missä ne on. Kuningatar ja kunkku. Ja leikkaa sitten. Senhan meillä on jo yli 600, en huomannutkaan. Mutta mä leikkaan siihen kohtaan, kun mä saan tai lyyvetään kuningatar ja kunkku. Missä olet Smurf? Oot sä tosissasi? Toi on ihan ilmiselvä paikka. Ja mitä mä en mukaan huomannut tuota. Ihan sama. Let's go! Nyt turotaan. Mikä on turo? En tiedä. Turo. Ai hemmetti. Minkä muualleen? Hetkonen, mä nyt tein trappii itselleni. Okei, ehkä ei kannata mennä silleen hirveen hullulla, koska käy noin. Noin, saatiin se siitä. Oh. Sos! Okei, noin. Ja tuo tipahtaa sen päälle. Ja saatiin pelastua kuningataan. Noin, sitten vielä pitää löytää jossain kunkku. Vielä se kunkku. Thank you for the heart. Nyt tuo se kunkku vielä, niin sitten mä oon sanonut kaikki. Yik. Hook. Ei, kauan! En mä nähnyt tota. Aha. Oot se tosis. No tää ei ollu niin selvä kuin mikä tuli tuon kuningattaren paikka, mutta oikeesti, please. Että... Okei. Okay. Noi, saatiin kaikki kerättyä, vielä pitäis... No, me saatiin näköjään 600kin täytettä, vielä pitää tätä kenttä vetää läpi. Ai että. No niin, mä leikkaan siihen kohtaan, kunnes päästään tähän kenttä läpi, tai sitten jos... Tää kumminkin on varmaan jo ihan just siis ohi tätä kenttä. Ette tapaa mua. Okei, jää tää loppu tähän, no niin. Porausliike! Noin. Ja jes. Kiitos. 689. Ai niin kun me saatiin se onnaa, ihan unohin. Meni tossa jonkun aikaa ettiin nuo. Vielä hetkinen, tää oli meidän toinen kenttä vasta, oikeesti toinen kenttä. Joo, toinen kenttä, vielä kaksi jäljellä, mitä ihmettä oikeesti, niin äkkipä mennään tää. Miksi niin ravustunut? Okei, miksi niin ravustunut? Näyttää jotain uintikentältä. Voi näyttää jotain uintikentältä, koko kenttä, koko maalla on pelkkää uimista, niin silleen joo. Näyttää uimiskentältä, mutta tämmöstä pakouintia. Kolikkee! Toivottavasti mä missaan nyt näitä smurfeja. Okei. Hei, liiku! Okei, noihin ei pystynyt koskee. Jos. Okei, toi mukaan tossa ei ollut yhtä smurfia.
Täälläkään ei oo. Mitä? Ei, kiitos, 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 kiitos. Tuonnepä mun pitää näköjään mennä tänne. Come on. Noniin, tässäkö meidän eka oli vai pelasinko meidän yhden? Eikö jaa pelasti näköjään yhden? Mä en muistanut oikeesti, että mä pelasin yhden. Kunhan ei nyt maannu missä tais. Mä otan tuon jo tosta. Eihän näitä meinaa erottaakaan. Kun on just se tän taustan veden värisiä. Noin. Siinä mä seuraas murfi. Jos tuo olisi missattu, niin ei hiivat. Se niin siellä paikka olisi ollut. Niin mä olisin missannuttu. Tän on mä missannut kyllä montakin selvää paikkaa, mutta... Ei puhuta siitä. Täällä on kuningatar. Aha. Siis oikeesti, kärpäneekö lentää veden alla? Voisko mitään parempaa ollakaan kuin semmonen? Mä menen tästä välistä, aha. Kuningatar pelastetuu. Noin. Sitten vielä kunkku, niin sitten ei tarvi huolehtia niin paljon kun, kun tietää jo sitten, että mistä kohta multa on jäänyt sitten noita smurfeja. Keräämättä. Tossa ei ollut mitään. Oi, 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 oi. Ihan kun tuossa on cupcake. No come on! Pakko saada... Tuli... Kärpäne! Pakko saada sen! Ei mitä on! Joo! En mä tiedä, että nää pystyy kimpoilemaan. Huijausta! Vaadin uusinta ottelun. En kyllä tiedä mistä ottelusta mä puhun, mutta... Joo! Ah, nyt mä pystyn voimaan ihan itekseni. Mutta sieltä tulee rapu! Johtaja rapu! Oka maa, se olisi ollut helppo! Johtaja rapu! Älä tee sitä! Johtaja rapu! Täällä ei oo mitään salasta. Mä vihaan tämmöstä, kun pitää uija vastavirta. No, you don't. Tulee joku smurfi. Ei ole mistä tulee yhtäkään kunkusta, en tiedä. Mutta veikkaan, että sitä ei ole mistä. Hei, teitä tyyppejä ei näkynyt vähän aikaa. Miksi mä tein noin? Mä unohdin, että niitä ei pysty tappamaan noita pinkkejä. Mä en oo nähnyt noita nyt vähän aikaa. Aha, kierrän sen takaa. Tuolla on kunkku. Ei ollutkaan. Ainahan sitä voi toivoa. Mutta kunkun pitäisi tulla ainakin jossakin. Tässä pikkuhiljaa vastaan aina. Mitä nää teet siellä maan sisällä? Please. Okei, tuolla ei oo mitään. Se on pakko löytyä täältä se kunkku. Ihan pakko. Okei, mä en pääse näköjään tosta. Ja tuo muka pääsee. Ihan osunut. Noniin, hyvä kunkki löydetty. Hei.
Anteeksi vaan, mitä te ootte? Hei, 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 mä en oo nähnyt teitä ikinä. Hei. Ui. Hiiva paketti varjelkoon. Noin. Koko vapautettu. Thank you, ja 600 saahan kerätty helposti, kun meillä on vielä 2 smurfia pelastettavana. Ja johtaja rapu. Noin, 600 saatu. Ja saatiin kaikki smurfitkin kerätty, jee. Nyt meidän pitää enää vaan pelastaa se viimeinen kenttä ohi. No. No. Minne tuo yksi lentää? No onneksi jatkuu tästä. Äkki tonne alas, äkki tonne alas. Ai jaa, siellä ei ollutkaan. Mitä muuta? Come on. On. Yes, kiitti. Hei! Reaktioaikani ei riittänyt vähäksi aikaa tossa. Mutta onneksi se riitti ihan pikkuisen. No niin, johtaja rapu. Mä teet tätä. Mä teet tätä, johtaja rapu. Kamaanko tuo virta? Virta vei mukana. Ja taas johtaja rapu tulee sieltä. Herra, jestas, oli lähellä. Okei, nyt se lähtee taas liikkeelle. Osuin. Meillä on ihan just 700 täynnä. Eikä. Ah, siinä oli sydänkin ihan mun vieressä ja täältä vasta. No ei tää nyt niin pitkältä, mutta kumminkin. Nyt vaan pois, saatiin otettu ilman, että olet yhtä osumaa siitä niin mukavasti. Ne ois tehnyt mieli, että se olisi osunut muuhun, että mä olisin saanut tuon sydämen silleen takaa. No niin, ja sori, johtaja rapu. Au! Vedenalaiset sienet ovat minun, kiitos. Silmät pyörii päässä vaan. Ihan just 700 täynnä. Jees, ja tää kenttä loppuu tähän ja 700 saatiin täyteen. Noin. Aha, ja vielä johtaja rapujakin 2 kappaletta. Uhu, kiva. Mitä? Mitä mä otin? Mä en pystynyt liikkumaan, jos tossa jotain huijaamusta. Hän ei ole lääkäri. Mitä? Ei. Hyvä. Kiitos. Eikä. Mitä? Ei. Mä en nähnyt, mihin mä hyppäsin edes. Voi hiiva. No nyt mä onnistun, nyt mä onnistun. No tuli terveiset, vaikka mulla on jo sen verran mitä tarviikin. Noin, ja pidin sanani, ja pääsin tämän nytten tällä yrityksellä, enkä ottanut yhtään damakeakaan. Mutta en saanut noita kaikkia. Ihan sama. Noin. Kaikki kerätty. Oliko se vielä yksi kenttä vai joo, kaiket ei ollut. Ja tää näyttää olevan semmonen lentämiskenttä, tuo seuraava. Juu, jee. Joo, se on meidän viimeinen. Pidä ruuti kosteana. Taas kun mun pitää tapella tätä hemmetin vesimatoa vastaan. Tää koko ajan niinku sanotaan. Ammu painaa mulla ekkönä, että kyllähän minä tien, kun on tullut näitä kenttiä muutenkin jo vastaan aika paljon.
miten toi yksi väistää nuo mun osumat ammukset, mitkä liian. Tässä tarvittaisi olla 300. Yleensä näissä lentokentissä on sen taitaa olla 300. No niin, siellä on meidän eka smurfimme. Oh, mä katsoin, että mä olin tuo äsken tuo vihollinen, mutta en oo. Mä katsoin, että mä olin tuo kala, että mä vaan lensin jonnekin. Näihin on helpompi osua ainakin näihin rapuihin nyt. Ime sisään. Pitämällään eljänäppäin painettu. Vois, kun tämän kentän päässyt läpi, niin vois syyä jotakin ja sitten jatkattais kuvaamista, jos pääsis tämän tänään läpi. Tämän Raymanin. Oh god. Vois ottaa sitten sitä Little Nightmaresin kuvaamista. Mutta siihen mä en laita facecamia. Mä yleensä niin kaupeliin laita facecamia, mutta mä en halua siihen laittaa sitä. Se on vähän lievempää kauhua sille. Pienet painajaiset. Lintuja perä. Apuu, tuo on vähän erilaisen. Erilaisempi tapaus. Mitä? Mun tuli aika nopeeta. Helppi. No ei alkaa nää kuulokkeet jo pikkusia painaa tässä. Tässä kun ollut jo kuinka kankaan vaan joku yli tunnin varmaan jo kuvannut tässä. Enkä osunutkaan mitään ihmettä. Justiin se meni mukaan sit niitten ylhää. No niin. Vakidiu. Jos me oltais otettu tosta damakea, niin olisin kyllä huutanut oi. Ei. Yksi jäi. Ette. Aha, menetin mun sydämen, kun piti alkaa soloilemaan. Ja 300 ihan just kerätty. Noin. Tai no, ei vielä. 300 kiinni. No saadaan me kumminkin sitä viimeisestä smurfista. Ja koko ajan yksi. No niin, siitä ne tulikin noin. Vakdiu. Oliko tää kenttä tässä? No ei, no oli se. Hyvä. Eihän tee, mä pelastan sut. Narrisan. 347. Ja kultapokaali ja kaikki smurfit kerättynä. Saa nähdä miten pitkä tästäkin tuliko, että 40 tai 50 minuuttia, niin pitää vähän leiksaa sitten, kun piti, meni jonkun aikaa etsiä taas kuningas sitten tästä kentästä, kun oli niin pimeä. Mutta nää on helpostikin parempi nää Origins, nää vesiketä, kuin mitä vertaa tuohon tähän Legendsiin, niin. Mutta eiköhän me lopeta tältä kertaa, ei vielä lopetellakaan, mä unohdin kokonaan, että arvat. Ja Origins-maalaus sieltä, oisko, saatas me jo kaikki Origins-maalaukset, ei niitä enää paljon pitänyt kyllä enää olla jäljellä. Oi, tuo tuli kärpästä, mä rupesin jo raaputtaa, vaikka onnearvot ei ole vielä tässä paikalla, no niin siitä, niin yksi uusi olento, oisko sammakko, Kiplik. No ainakin kuulostaa tässä sammakolta. Ja taas yksi olento. No niin, mennäpä katsoa. Ja tuo ilmapallo, pallo muu mikäli. Okei, no se oli näköjään robotti. Aha, se oli aave. Nää nimet ei kyllä kuvaa yhteen näitä. Tässä
tässä takeista jonkun aikaa, että mä saan miljoonan täyteen, kun ei edes ole, ei edes ole puolessa välissä, että miljoona, oho, sori. Voitais vielä tarkistaa monta koriikis maalasta me tarvitaan vielä. Me ainakin saatiin, no vesikentässä on kaikki avattu, eli viimeisestä kentästä puuttuu, veikkaisin yksi tai kaksi. Katotaas. Yksi, kaksi, kolme. Aha, ja mä sain kaikki, näkee, joo. Lukkomestartrofi saatu. No niin, saatiin kerättyä kaikki Origins maalaukset. Nyt meidän pitää ennen vaan olennot saa kerättyä kaikki. Et jes, viimeinkin me... Mä en tiedä, että mun piti ite mennä tonne vaan. Sattumien meri nyt. Vedetään läpi seuraava kerralla. Mä käyn syömässä, että jatkan kuvaamista varmaan sitten, että jatketaan sitten varokaa Mini Murray itse sitten seuraavalla.